Tervetuloa taas Nilfiski siniseen kulmaan ja tänään meillä olisi sitten aiheena veden imu painepesurilla. Näytetään myöskin sitten, miten se käytännössä toimii. Eli mitä tähän tarvitaan? No ensinnäkin tietysti painepesuri ja sitten painepesurissa pitäisi olla itse imevä pumppu. Ja meillähän kaikissa pesurimalleissa löytyy se ja kaiken lisäksi kaikissa malleissahan se on metallista valmistettu. Myöskin männät ovat metallia. Sitten siihen tarvitaan tulovesisuodatin poistamaan epäpuhtaudet sieltä vedestä ja sehän löytyy sitten tämän näköisestä pakkauksesta. Ja sitten tarvitaan vielä itse vedenimuletku. Se löytyy tämmöisestä pakkauksesta, pituus on 3 metriä. Tässä on sitten kierreliittimet ja siellä on myöskin olemassa sitten tuollainen karkea suodatin tuolla letkun päässä, että ei mene suurimmat roskat sitten edes tuonne tiheämmälle suodattimelle asti. Sitten ei muuta kuin pesuhallin puolelle. Noniin, nyt ollaan täällä pesuhallin puolella ja meillä on tässä valmiiksi viritettynä vehkeet. Siellä on imuletku kiinni, suodatin paikallaan. Ja sitten me ollaan laitettu tämä pesuri tällaisen podiumin päälle, että siellä on nyt tuollainen 0,5 metriä, vähän reilu tuohon tulovesiliittimeen sitä korkeuseroa. Eli sehän mitataan aina sieltä veden pinnasta tulovesiliittimen tasoon ja se saa olla maksimissaan 0,5 metriä se korkeusero silloin kun imuletku on tyhjä vedestä, eli se on kuiva. Sen se pesuri jaksaa imeä ja etäisyys vesipisteeseen maksimi 3 metriä. Sitten me otettiin tähän viereen vielä, laitetaan tuohon mitta, niin näette, etten puhu potaskaa, eli tässä on metrin korkuinen pöytä, että kun se tulee tulovesiliitin suurin piirtein 1,10 senttiä, mutta maksimihan näillä pesureilla on se 1,5 metriä silloin, kun se imuletku on täynnä vettä. Ja prosessihan on hiukan hidas, eli pitää odottaa hetken aikaa, että se järjestelmä täyttyy ennen kuin voidaan ruveta pesemään. Näytetään kohta, miten se toimii. Eli sitten kun sitä vettä lähdetään sieltä imemään, niin sitä voidaan tehdä 2 tapaa, eli joko letku pelkästään irti kahvasta, tai sitten toinen vaihtoehto, että laitetaan se kahvaan kiinni, mutta koskaan ei laiteta kuitenkaan suutinta tai suihkuputkea siihen päähän, koska se hidastaa sitä hommaa merkittävästi. Kun se kahva on siinä kiinni, kahva pohjaan, kone käymään. Sitten odotellaan, että sieltä kaikki ilma poistuu järjestelmästä maksimi 2 minuuttia. Ja sen jälkeen voidaan sitten ruveta pesuhommiin, kun sieltä ei enää tule ilmaa. Noniin, nyt meillä olisi ilmat pois järjestelmästä, laitetaan suihkuputki kiinni ja ruvetaan pesuhommiin. Sitten on siirretty korkean paikan leirille ja testataan, toimiiko pesuri edelleen. Eli tollaisen vedenimu toimii sitten käytännössä. Mitä siellä on mahdollisia ongelmapaikkoja, jos ei se lähde se vesi tulemaan sieltä letkun tai kahvan päästä solkenaan, niin silloin todennäköisesti joku liitin on löysällä tai letku ei ole kunnolla vedessä tai sitten jos letkussa on joku isompi mutka siinä imuletkussa, niin se muodostaa sinne ilmalukon ja se vesi ei pääse siitä eteenpäin, eli silloin suoristelee letkua, tarkistaa liittimet, sitten että se lähtee se vesi tulemaan tasaisena solkena sieltä ja kannattaa jonkun aikaa antaa sen tulla, koska niitä ilmakuplia on aina siellä järjestelmässä. Niin kuin yleensäkin kun painepesuri ottaa käyttöön, niin aina päästään ne ilmat pois ennen kuin rupeaa pesuria käyttää, koska silloin kun se ilma pääsee sinne pumpulle, niin sittenhän se alkaa pätkimään se pesuri, koska se ei pääse nostamaan sitä painetta oikealle tasolle. Mutta näillä nikseillä tämä homma pitäisi luonnistua ja ei muuta kuin pistäkähän peukkuu, jos tykkäsitte videosta ja kanavaseurantaan, niin pääsette taas sitten uusien Nilfisk sinisen kulman vinkkien pariin. Kiitoksia!